kysyttiin, että niin kuin mitä pitäisi niin kuin etsiä opettajassa tai mistä voi luottaa, että on, niin kuin löytää oikean opettajan. Tai se on ihan hyvä kysymys. Mä silleen niin kuin rupesin sitäkin miettimään itse, että tämä on silleen hyvä kysymys, koska meillä itse asiassa SUTissa näissä Buddha-opetuksissa on just paljon tällä tavalla mainintaa siitä, että mitä meidän pitäisi niin kuin oppilaan etsiä opettajassa. Useimmiten tai oikeastaan niin kuin aina Buddha opetti, miten pitäisi opettaa. Ei niinkään, että miten niin kuin etsitään opettajaa, miten harjoittajan pitäisi etsiä opettajaa, miten niin kuin katsotaan opettajaa. Theravada buddhalaisuudessa meillä on, Buddha opetti tämmöistä aihetta kuin kaljana mitta, hyvää ystävää. Ja Buddha ei niin kuin ikinä ottanut tämmöistä, vaikka hän on niin kuin se lähtökohta näille kaikille tälle Dhammalle ja se niin kuin varsinainen opettaja, mihin meidän pitäisi luottaa, niin Buddha ei niin kuin itsestään hän käyttyy enemmän niin kuin nimitystä tämmöinen niin kuin kaljana mitta, hyvä ystävä tai kallis ystävä. Ja meidän pitäisi niin kuin, parempi on niin kuin ymmärtää buddhalaisuudesta, että niin kuin joku toinen on pidemmällä tiellä, hän niin kuin näyttää meille, mihin päin kannattaa kulkea. Se on niin kuin tavallaan, että jos joku on jossakin käynyt ja tietää sen tien jo sinne päin, niin häntä on silloin niin kuin hyvä seurata. Ei niinkään, että niin kuin luotetaan, että se on niin kuin enemmän niin kuin uskon asia, vaan niin kuin, että luodaan semmoinen luottamus johonkin toiseen henkilöön. Ja niin kuin se siinä on tässä vähän vaikeaa sillä, että mistä me tiedetään, miten me voi niin kuin luottaa johonkin, tai miten voi luottaa toiseen henkilöön. Ja varsinkin niin kuin näinä päivinä paljon opetuksia, monet kuuntelee just netin kautta, ja meillä on eri buddhalaisia suuntautumisia, on jokaisessa suuntautumissa oli sitten Mahayana, Theravada, Vajrayana, mitä kaikkia koulukuntia niihin sitten kuuluukaan näihin eri buddhalaisiin niin kuin koulukuntiin sinänsä, ja jokaisessa koulukunnissa on omat opettajansa. Mistä me oikein tiedetään, että mihin me voidaan niin kuin luottaa? Niin me aina opetetaan sillä tavalla, että niin kuin, ei niinkään luoda sitä, otetaan niin kuin meidän on buddhalaisuus esimerkiksi tämä turvautuminen, otetaan turvautuminen Buddhaan, Dhammaan ja Sanghaan. Meillä on tämä 3 jalokiven turvautuminen. Me ei turvaututa Buddhaan, Dhammaan ja Ajamuditoon. Se olisi paha virhe, jos sillä tavalla niin kuin turvautuu johonkin. Et meillä ei oteta semmoista, niin kuin, että opettajaan turvaudutaan, vaan turvaudutaan Sanghaan kokonaisuudessaan. Ja Sangha on yleensä semmoinen niin kuin kiinnipitävä voima, mikä niin kuin tuo semmoiset yhteisöt yhteen, ja niin kuin turvaudutaan siihen, että niin kuin se Sangha pitää niitä opetuksia elinvoimaisena ja elossa. Ja mä vähän tuosta ja kattelin siitä vähän niin kuin, että mitä Buddha sanoi itse asiassa näistä niin kuin opettajista ja miten niin kuin opettajien pitäisi niin kuin opettaa oppilaille, niin on esimerkiksi numeroidussa suttissa oli tämmöinen, kun oli Udayi opetti Dhammaa, ja siellä hänellä oli suuri joukko maallikkoja ympäröimänä hänellä, ja Ananda meni sitten sanomaan Buddhalle, että Udayin opettaa siellä, että siellä on paljon jengiä. Ja sitten Buddha sanoi, että ei ole helppoa opettaa Dhammaa, Buddhan opetuksia toisille. Ja niin kuin opettajan tulisi vahvistaa 5 asiaa itsessään ennen kuin hän opettaa Dhammaa muille. Mitä on nämä 5?
opettajan pitäisi opettaa näyttäen menetelmänsä. Eli opettajan niin kuin pitäisi olla sellainen, että hänellä on joku tietty menetelmä, hänen pitää, niin kuin, että tämä on minun menetelmäni ja tällä tavalla minä opetan. Että se niin kuin pitäisi niin kuin näyttää se oma menetelmä tai se opettaa se, millä tavalla hän opettaa. Toiseksi opettajan pitäisi opettaa ystävällisyydestä. Ja tämä on mun mielestä niin kuin aika tärkeä, mikä on myös, jos netin kautta kuuntelee opetuksia, on hyvin vaikea vähän niin kuin silleen niin kuin tietää, että opettaako opettaja ystävällisyydestä, mutta kaikkein paras tapa on, jos haluaa tietää, että kuka on hyvä opettaja ja kehen voi luottaa, on viettää hänen kanssaan mahdollisimman paljon aikaa. Ja miten se sitten tapahtuu, niin se on yleensä, että jos niin kuin käy retriitillä, mutta sekin on yleensä liian lyhyt aikana, mutta se yleensä toisen kanssa asuminen on se paras tapa, millä tavalla voi luoda sitä niin kuin, luottamusta. Et siihen asti se on vähän niin kuin, silleen, niin kuin uskon asia, että niin kuin voiko luottaa johonkin opettajaan. Niin kuin, mä olen silleen tavallaan itse olen hyvin hyvässä asemassa, että mä pystyn niin kuin asumaan oman opettajani kanssa. Ja sillä tavalla, niin kuin, mä olen nyt 15 vuotta asunut täällä Podinjalan luostarissa, tulee nyt toukokuussa 15 vuotta, niin mä voisin sanoa aika niin kuin luottavaisin mielen, että minä tunnen mun opettajani Ajahn Brahmin todella hyvin. Että se, niin kuin jos toisen kanssa asuu 15 vuotta, niin siellä ei tule kyllä sen jälkeen semmoisia niin kuin jotain yllätyksiä jostain puskista. Eikä se nyt tarvitse 15 vuotta olla, että niin kuin jos muutamia kuukausia ja alkaa, niin kuin, jos luottaa johonkin toiseen opettajaan ja niin kuin alkaa kyselemään, että kehen voi luottaa ja se tavallaan sillä tavalla. Mutta kyllä se edelleen on sitä, että niin kuin pitää toisen kanssa kun asuu ja sitten niin kuin siitä, niin se on se luottamus kasvaa. Mutta se todella se, että niin kuin opetan ystävällisyydestä ja on paljon huonoja esimerkkejä opettajilta, jotka ei opeta niinkään ystävällisyydestä, vaan ne niin kuin siellä on monesti kaikenlaista vihamielisyyttä takana. Opettajan ei pitäisi opettaa salaisesti toivoen hyötyä. Eli jos opettaja opettaa, niin hänellä ei tulisi olla silleen niin kuin taka-ajatuksia, että mä jotenkin hyödyn näistä opetuksista. Olisi se sitten rahallisesti tai muuta hyötyä. Että se niin kuin, kun opettaa, niin mitä voi niin kuin oppilas katsoa, että onko tämä opettaja niin kuin onko hän niin kuin elää liian silleen niin kuin maallista elämää, että hänellä on niin kuin liikaa maallista rahaa tai muuten silleen, niin kuin, että ei elä semmoisessa niin kuin elä vaatimattomasti. Ja edelleen se on niin kuin vähän hankala netin kautta tietää, että kuka elää vaatimattomasti ja kuka ei. Mutta tämmöinen niin kuin opettajan ei pitäisi opettaa sillä tavalla, että hän niin kuin saa siitä jotain hyötyä. Esimerkiksi vaikka, että opettaisi vaan vaikka rikkaita henkilöitä, vaan niin kuin opetetaan kaikille yhtä lailla. Ja opettajan tulisi opettaa vahingoittamatta itseään tai toisia. Tämä on ihan niin kuin mielenkiintoinen. Mä en ole hieman mietin, ja mä tässä yritän nyt myös saada vähän niin kuin ymmärtää, että miten se opettaja voi opettaa, niin kuin, että se ei vahingoita itseään. Ja ehkä tämä nyt, niin kuin jos tänä päivänä, niin se liittyisi tämmöiseen, niin kuin, että liikaa opettaa ja liikaa yrittää auttaa muita, että niin kuin sitä itse tulee viedyksi mukaan siihen suohon, että niin kuin pitää se oma itse semmoinen tarpeeksi aikaa itsellään siihen omaan harjoittamiseen, muuten siitä alkaa niin kuin vahingoittamaan opettaja itseään myös. Mutta se tämä just, niin kuin, että
mitä teidän pitäisi niin kuin etsiä opettajassa, joka ei niin kuin, että se ei niin kuin missään nimessä tulisi, niin kuin se ei vahingoittaisi teitä. Että niin kuin jos etsii opettajaa, mistä voi luottaa opettajaan, niin näin päin pois, niin pitää aina sillä, että onhan tämä niin kuin henkisesti hyväksi mulle, onhan tämä niin kuin henkistä kasvua, eikä niin, että mä jotenkin niin kuin, tämä vahingoittaa mua henkisesti tai fyysisestikään. Eli nämä oli 5 asiaa, jota Buddha sanoi, että näitä asioita opettajan tulisi vahvistaa, näitä 5 asiaa ennen kuin hän opettaa Dhammaa toisille. Yksi tärkeä asia myös, mitä muutamissa suttissa tuli esille, mitä mä tuossa kävin läpi, niin on, mitä Buddha aina painottaa, että kuka tahansa opettaa tai mitä tahansa he opettaa, niin sen opetuksen pitäisi johtaa vapautukseen ja rauhaan. Eli mitä tahansa opettaja seuraattekin tai mitä tahansa nämä opettajat opettaa, jos se johtaa mielen vapautumiseen, jos se tekee teistä niin kuin tämmöisen itsenäisen, tästä puhuttiin aiemmin, tästä, niin kuin, että miten ollaan, niin kuin, ollako itsenäinen tai niin kuin, mistä asioista pitäisi pitää kiinni esimerkiksi maailmassa, niin opettajan pitäisi aina pyrkiä siihen, että se, niin kuin, se ei pidä kiinni oppilaista, vaan se niin kuin pyrkii, että sen niin kuin oppilaista tulisi itsenäisiä ja itsenäisesti uskaltavat ja osaavat toimia ja harjoittaa Dhammaa. Ei niinkään, että ne oppilas niin kuin hankkii mahdollisimman paljon oppilaita. Ja se, että niin kuin jos mitä tahansa te kuuntelekin ne opetuksia, jos se johtaa rauhaan, niin kuin, jos se niin kuin tämmöiseen mielen rauhaan, mielen hyvyyteen, mielen vapautumiseen, niin siinä tapauksessa sen tietää, että nämä opetukset on oikeita opetuksia. Oli se sitten mitä tahansa opetuksia. Sitten oli yhdessä sutassa, tuli tämmöinen, kun Buddha sanoi, että sinun tulisi erottaa 2 ihmiset. Ne, joiden kanssa sinun tulisi olla tekemisissä, ja ne, joiden kanssa ei tulisi olla tekemisissä. Jos tiedät jonkun olevan sellainen, että kun olet tekemisissä hänen kanssaan, huonot mielentilat lisääntyvät ja taitavat ominaisuudet vähenevät, niin silloin ei pidä olla tämmöisen henkilön kanssa tekemisissä. Eli edelleen, jos teidän niin kuin taitavat mielentilat, anteliaisuus, hyvyys, rakastava ystävällisyys, kaikenlaiset tämmöiset hyvän mielentilat, jos ne kasvaa, niin tällaisen opettajan kanssa niin kuin sellaisesta opettajasta tavallaan niin kuin kannattaa pitää kiinni ja niin kuin, kuunnella tällaista opettajaa. Mutta jos niin kuin nämä huonot mielentilat kasvaa, taitamattomat mielentilat niin kuin kasvaa, niin silloin pitäisi niin kuin niin kuin miettiä sitä, että tämä ei ole hyvä opettaja mulle. Tässä nyt ei oikeastaan, se on vähän hankala, sutissa ei tosiaan niin kuin ei ole tällaista niin kuin opetusta varsinaisesti, missä Buddha sanoi, että niin kuin, mitä oppilaan pitäisi etsiä opettajassa. Mun pitää niin kuin, vähän niin kuin, mitä Buddha opetti opettajille, niin mun pitää siitä vähän niin kuin, tuoda sitä näitä mitä pitäisi henkilö etsiä opettajassa. Mutta tästä Ajahn Sujato, Bhante Sujato niin kuin, kirjoitti tässä netissä tästä aiheesta, ja hän sanoi, että opettajan tulisi myös noudattaa moraalisääntöjä. Edelleen hankala netin kautta tietää, kuka noudattaa moraalisääntöjä. Ja tämäkin tulee niin kuin enemmän niin kuin tämmöisestä, jos asuu jonkun henkilön kanssa, niin tietää, että noudattaako hän niin kuin
joko munkkien tai nunnien säännöstöjä, tai ihan niin kuin opettaja, jos on maallikkoharjoittaja tai opettaja, niin noudattaako hän niin kuin tämmöistä hyvää moraalisäännöstöä, niin kuin hyvän ihmisen moraalisäännöstöä, mitä se nyt tarkoittaa kenellekin. Ja monesti se buddhalaisessa niin kuin opettajissa se tarkoittaa sitä, että he eivät niin kuin käytä edes alkoholia, että niin kuin se on niin kuin hyvien moraalisääntöjen hyvää käyttäytymistä buddhalaisille opettajilla. Eli opettajan tulisi noudattaa hyviä moraalisääntöjä. Opettajan tulisi olla perehtynyt suttiin, näin buddhan varsinaisiin opetuksiin. Tämäkin on vähän niin kuin vaikea tietää alusta, mistä tietää, että niin kuin opettaja on perehtynyt suttiin, tai mistä tietää, että niin kuin hänen tulkintansa näistä buddhan opetuksista on oikeita. Niin kuin kannattaa itse hakea tietoa netistä, käydä Sutta-sentraalissa, jossa on buddhan opetukset on käännetty monelle eri kielellä ja englanniksi on monia eri käännöksiä. Niin kannattaa niin kuin perehtyä niihin, yrittää itse ottaa tietoa niistä, mutta niin kuin, nämä alkuperäiset buddhan opetukset on hyvin kanonisoitu. Meillä on hyviä opettajia edelleen, jotka on perehtynyt suttiin, ja jos niin kuin liikkuu näissä piirissä, varsinkin jos ottaa asioista selvää, niin kyllä alkaa aika nopeastikin niin kuin silleen ymmärtämään, että niin kuin tämä opettaja opettaa tällä tavalla ja nämä opettajat niin kuin, opettaa tällä tavalla. Mä en nyt niin kuin löydä tästä yhteisymmärrystä, että minkä takia ne sanoo eri asioita. Mutta sitten niin kun alkaa se ymmärrys itsellä kasvaa, niin sitten tietää niin kuin pikkuhiljaa, että niin kuin kumpaan suuntaan sitä niin kuin pystyy kääntymään. Ja siihen edelleen kannattaa pitää se mielessä, että mikä tahansa johtaa niihin hyviin mielentiloihin, niin yleensä se on niin kuin semmoinen suuntaan antava näkemys. Ja Ajahn Suchada myös sanoo tästä, että opettajan tulisi omata vankka oma meditaatioharjoitus, eli hyvän opettajan sen sijaan, että niin kuin olisi tämmöinen niin kuin esittää pyhää ja niin kuin esittää, että tietää, mutta jos hänellä ei ole semmoista omaa harjoitusta, vankkaa harjoituspohjaa, niin yleensä siinä vaiheessa jossain vaiheessa se opetus alkaa niin kuin rakoilemaan tai sieltä alkaa löytää semmoisia, että niin kuin tässä nyt ei ole kaikki kohdallaan. Mutta tämäkin on niin kuin todella vaikea tietää, jos ei asu jonkun kanssa. Tässä Bhante Suchada jatkaa tästä, että on ollut hyvä olla hyvä yhteys kokeneeseen opettajaan. Ja se on niin kuin monesti vaikeaa just niin kuin luoda tämmöistä niin kuin henkilökohtaista yhteyttä, mutta niin kuin nykyään on nämä nettiyhteydet, niin tämä on monesti ihan aika hyväkin niin kuin tällä tavalla ja pystytään niin kuin pitämään yhteyttä. Ja opettajan tulisi olla osa elävää Dhamma-yhteisöä. Tämä on mun mielestä ihan hyvä pointti, että opettajan tulisi olla osa elävää Dhamma-yhteisöä. Usein niin kun alkaa nähdä opettajia, oli se nyt netissä tai niin kun näkee näilläkin retriiteillä, niin jotkut opettajat, niin ne tavallaan niin kun nousee jostain, niin kun, että heillä ei ole, niin kun, he ei tule semmoista yhteisöstä, perinteistä, vaan he niin kun on tällainen niin kun itse valaistuneita, itse niin kun ymmärryksen löytäneitä. Ja se on yleensä semmoinen merkki, että niin kuin opettajasta, jos hän on niin kuin itse hyvin, itsenäinen, tietysti opettaja voi olla itsenäinen, mutta jos hän niin kuin on tullut täysin omista lähtökohdistaan, niin siinä vaiheessa olisi hyvä niin kuin olla niin kuin, varoitusmerkit alkaa niin kuin näyttämään, että hetkinen, jos joku opettaa täysin eri lailla kuin se suurimpi yhteisö,
tai sitten tämä henkilö ei ole niin kuin osa elävää yhteisöä, että niin kuin hän ei tule perinteistä, niin usein niin kuin siinä vaiheessa, varsinkin mulla, alkaa niin kuin silleen, että hetkinen, mistähän tämä, niin kuin tämä on niin kuin hänen ymmärryksensä niin kuin nousee. Buddha opetti just näitä, että meillä ei ole, meillä on tämä, meidän pitäisi pyrkiä siihen, että meillä on niin kuin opettaja, on niin kuin kaljana mitä hyvä ystävä, tämmöinen, joka johdattaa meitä tiellä sillä polulla. Ja yleensä niin kuin hyvät ystävät on, nämä kaljana mitat on osa elävää Dhamma-yhteisöä. Ja tärkeä osa myös on, ja hänellä ei, tai opettajan ei tule olla missään, niin kuin, hänellä ei tule olla minkälaista seksuaalista tai romanttista yhteyttä oppilaisiinsa. Hänen tulisi käyttää huumeita, ei saisi olla niin kuin nousta valtaan ja käyttää rahaa. Et niin kuin, meillä on aika semmoinen niin kuin korkea, meidän pitäisi ottaa aika silleen niin kuin, jos niin kuin valitsee opettaja ja alkaa niin kuin katsomaan, että ketä mä niin kuin seuraan, niin meidän pitäisi ottaa aika semmoinen, se rima pitäisi olla aika korkealla. Et jos joku niin kuin, tietysti kaikkien pitää niin kuin saada elinkeinoa, että jotkut ei ehkä pysty olemaan munkkia tai nunnia ja he opettaa meditaatiota ja he saa siitä jonkunlaista rahoitusta, niin mä nyt en niin katso sitä pahalla, mutta se rima tulisi, jos haluaa niin kuin pitää sen riman korkealla, niin opettajan ei tulisi pyytää niin kuin ihan niin kuin maksua vastaan tehdä niitä opetuksia, vaan jos on niin kuin enemmän niin kuin lahjoitusta vastaan. Ja mä oon joskus sitä sanonut, mä olin viime keväänä, siitä oli kysymys, olin siellä Suomessa opettamassa, niin joku kysyi tästä, että mitä mä oon mieltä tästä, että niin kuin, jotkut saa niin kuin, suorastaan palkkaa tai niin kuin heille maksetaan siitä, että opettaa, niin mä olin siitä sanoin, että mä oon vähän niin kuin sitä mieltä, että jos jotain saa ilmaiseksi, niin sitä ei pitäisi antaa sitä maksua vastaan. Jos joku on opettanut teitä ilmaiseksi, niin se jotenkin mulla niin kuin ei käy mun pirtaan, että oot saanut jotain ilmaiseksi ja sä meet ja myyt sen. Ja tavallaan niin kuin, että myy sitä omaa taitoaan, mitä on oppinut ilmaiseksi muilta, niin se jotenkin se ei mulle niin kuin, ei käy oikein hyvin yhteen tämän Dhamman opetuksen kanssa. Et niin kun, jos se niin kun ihan pitää sen riman todella ylhäällä, niin kyllä se yleensä on se sangha, johon kannattaa luottaa, johon pitäisi luottaa. Sangha on meillä, munkit ja nunnat, on niitä, jotka on ylläpitänyt tätä perinnettä vuosituhansia ja jotka on harjoittaneet hyvin edelleen vuosituhansia, jolla on se perinne siellä, jotka on osa elävää yhteisöä. Ja kun on osa elävää yhteisöä, niin sitä pysyy tavallaan siinä kapealla, kaidalla tiellä. Siitä ei pysty lähteä niin kuin huuhailemaan ja sooloilemaan, niin kuin, että opettaa mitä tahansa, koska aika nopeasti tulee palautetta, kun on osa sangha-yhteisöä, että nyt ei mene kyllä tällä opettajalla kaikki hyvin. Ja se tämmöinen niin kuin se piiri on tavallaan, vaikka me niin kuin sangha on maailmanlaajuinen, meitä on monessa paikassa, mutta me silleen niin kuin hyvin nopeasti tiedetään, niin kuin, että jos joku alkaa opettamaan hyvin erillä tavalla, olisi sitten niin kuin, ei ehkä niinkään niin kuin meidän niin kuin Theravada-opetusten ulkopuolella, mutta jos niin kuin seuraa Theravada-opetusta, niin me kyllä tiedetään aika hyvin, niin kuin, jos joku alkaa opettamaan todella eri tavalla. Et niin kuin, mutta silleen tavallaan, kuten sanoin, niin kuin ei niinkään luoda yhteyttä tai luottamusta yhteen
opettajaan, yhteen tiettyyn munkkiin tai nunnaan, vaan niin kuin pyritään siihen, että luotetaan siihen sangaan enemmän sen, niin kuin sen perinteen ylläpitäjänä ja opettajana. Ja itse kuuluessani sangaan se on niin kuin hyvin, meillä on semmoinen tietty ylpeys tästä, niin kuin just, että kuuluu sangaan ja siitä, niin kuin, että ei ja semmoinen niin kuin pelko tavallaan, että opetan nämä oikein, niin se tavallaan niin kuin pitää meidät siinä kaidalla polluun, mutta tiedän kyllä, että on monia opettajia monissa Theravada-maissakin, jotka niin kuin opettaa hyvin aika hyvin niin kuin Buddhan opetusten vastaisesti, mitä Buddha itse asiassa tarkoitti. Mutta se pitää niin kuin vaan yrittää luovia se ja löytää ne omat opettajansa, mutta pitää niin kuin luottaa itseensä, että niin kuin omin pyrkimyksenkin pääsee hyvin pitkälle ja tehdä itsestään se saari, niin kuin Buddha sanoi, että niin kuin tehkää itsestänne saari ja luottakaa itseenne tällä polulla hyvin pitkälle, mutta opettaja on hyvin tärkeä osa tätä polkua, jonka ansiosta tämmöinen niin kuin luottamus, buddhalaisuudessa voidaan puhua joko luottamuksesta tai uskosta, mutta ne on niin kuin hyvin lähellä toisia, luottamus ja usko, mutta niin kuin se luottamus, että joo, tämä kuulostaa oikealta, tämä johtaa rauhaan, niin se luottamus kasvaa sen opettajan kanssa olemisen ansiosta. Että niin kuin usein niin kuin on hankala vähän itsenäisesti tietää, miten niin kuin opetuksia esimerkiksi pitäisi käytännöllisesti ja käytäntöön ottaa omaan itsensä niin kuin arkipäivän elämään tai omaan harjoitukseen esimerkiksi.